keskustelut käyty siitä, että miten palvella matkailijoita paremmin tässä maassa. Ja tässä on nyt sitten yksi esitys, mitä toivon mukaan jatkossa voimme tehdä yhteistyötä sitten asian tiimoilta. Kaikki on lähtenyt oikeastaan, kun ainakin yleensä suomalaisilla miehillä, mutta mulla varsinkin pitkät piuhat, eli joskus aikoinaan matkailin tuolla Hongkongissa työasioissa edellisessä elämässä, niin tarkoitan sillä edellisen firman aikaa, jonka sitten tuossa möin vuonna 2007, mutta silloin reissasin Hongkongissa ja tämmöisellä keskisuomalaismurteella yritin päästä Impa-jo-hotelliin, joka oli hongkongilaiselle taksibuskeille täysin mahdoton, koska se joka kerta lausuttiin eri tavalla, mun mielestä tietysti aina väärin. Mutta se mitä tapahtui oli se, että kun he ei ymmärtänyt mihin mä olin menossa, he otti puhelun, soitti jonnekin ja sieltä naisääni kysyi, että how can I help you? Ja sitten mä kerroin keskisuomalaismurteella mihin mä oon menossa ja annoin puhelimen takaisin taksikuskille, jolloin aina päästiin siihen samaan hotelliin, joka nyt ei ollut niin kauhean vaikea löytää, mutta niin kuin joka Hongkongissa on käynyt, niin siellä on aika monta katua. Asia jäi siitä oikeastaan elämään varmaan 10 vuodeksi, kunnes sitten tuossa 2008 perustin uuden tämmöisen konsulttifirman ja siinä sitten monien sattumien kautta tein sisäasiainministeriölle yhden tämmöisen toimeksiannon, missä turvapaikka-asioita selvitettiin ja lähinnä sitä, että minkälaisista asioista voisi löytyä säästöä. Silloin oli kovasti tähän maahan tunkua. Ja siinä oli sitten yhtenä tämä tulkkipalvelut ja niistä saatavat säästöt. Eli silloin tilattiin aina tulkki paikalla ja siihen meni aina se tunti vähintään, minkä sitten yhteiskunta maksoi. Ja mä ajattelin, että voisiko tätä tehdä vähän yksinkertaisemmin. Ja 2010 perusti Hehku Pikatulkkipalvelu Oyn ja ajatuksena oli se, että normaalissa arkipäivän asioissa pystyy auttamaan julkisen sektorin tarpeita. Julkisella sektorilla nyt tarkoitan erilaisia turvapaikkakeskuksia, kaupunkien sosiaalivirastoja, yleensäkin sellaisia instansseja, joissa nyt sitten niin kuin laskunmaksajana useimmiten on yhteiskunta. Ja tällä hetkellä meillä on noin lähemmäksi 100 maksavaa säännöllisesti ja epäsäännöllisesti käyttävää asiakasta, jotka sitten on tosiaan kaupunkeja, Suomen Punaista Ristiä, sairaaloita, poliisia ynnä muuta. Tänä vuonna meillä on tällä hetkellä noin 50 eri tulkkia meidän palkkalistoille ja noin 30 eri kieltä. Tämä on jokaiselle tulkille lisäansio, eli sitä mukaan kun tietysti tulkki pääsee töihin, niin virallisiin normaali aamusta iltaan työtehtäviin, niin tietysti useasti sitten poistuu meidän palveluksesta, mutta sitten taas etsitään koko ajan uusia, samaten kuin uusia kieliä, eli tietysti tuohon kansainväliset politiikat ja muut vaikuttaa sitten kovasti, minkälaisia tulkkeja kullakin tarvitaan. Mutta se missä ollaan tällä hetkellä ja toivon mukaan 2 vuoden päästä ja siihen tehdään töitä, on se, että me laajennetaan tätä palvelua myöskin yksityissektorille, eli hotellit, vähittäiskauppa, matkailuyritykset, yritysvierailut, opaspalvelut, tuonti-vientikauppa, eli hyvin samantyyppistä, mitä tässä jo edellisessäkin puheenvuorossa on tarjolla. Ja uskoisin kuitenkin näin, että kun matkailu ei tule vähenemään, niin kuin kaikki tietää, ja vaikka kuinka tekniikka ja tietotaito lisääntyy, niin siitä huolimatta ihmiset tekee kauppaa keskenään, ainakin näin mä uskon tässä iässä, toivottavasti myöskin tulevaisuudessa. Eli joka tapauksessa ihmisiä tarvitaan ja ihan hyvä näin, että kaikkia, vaikkakin konekielisiä käännöksiä pystytään tekemään, niin varmaankaan se ei tule kaikkia asioita korvaamaan. Miten tämä palvelu sitten toimii? Yksinkertainen mies, yksinkertaiset asiat, eli tarkoittaa käytännössä sitä, että siinä on numero, johon soittamalla, kertomalla mitä tarvii, meidän keskus ottaa yhteyden meidän tulkkipalvelun tulkkeihin ja soittaa noin 10 minuutin kuluttua tulkki soittaa
teille takaisin ja kysyä, että kuinka voin auttaa. Tämä toiminta on nyt tosiaan saamassa sillä lailla uutta potkua, että me saatiin Helsingin kaupungilta vähän tällaista kehitysrahaa ja tässä on yksi konsultti tätä projektia viemässä eteenpäin tuonne yksityispuolelle ja nimenomaan matkailupuolelle ja tosiaan toivotaan, että pystyisimme olemaan ainakin matkailuyrittäjien avuksi ja tässä tulkkiasiassa silloin, kun niitä palveluita tarvitaan. Kieliä, nämä nyt on tosiaan lähinnä sieltä julkisen sektorin puolelta, mutta se, mitä tässä nyt on jo moneen kertaan tullut puhuttua, niin ne on Kiinaa ja Venäjää, Italiaa, Espanjaa. Jos nyt näitä turistikieliä mietitään, niin varmaan siellä niin kuin eniten sitä tarvetta. No, myöskin hinnoittelu on aika yksinkertaista, eli tällä hetkellä kun tarvitsee tulkkipalvelua, niin se maksaa 24 € ja sillä noin 20 minuuttia hoidetaan asioita. Ja tosiaan tämä ei varmaankaan ole sellaiseen tilanteeseen, missä Suomea osaamaton sähkömies kysyy, että katkaistaanko sininen vai punainen johto. Silloin ei varmastikaan soiteta johonkin keskusnumeroon, vaan tämä on nimenomaan normaali arkipäivän asioissa tapahtuvaan tulkkaukseen. Ilta, viikonloppu, yöaika on helkkari kallista tällä hetkellä ja me ollaan siihenkin nyt hakemassa semmoista ratkaisua, jolla me pystyttäisiin myöskin iltaisin ja viikonloppuisin tarjoamaan tulkkipalvelua edullisemmin, mutta arkisin 1,20 € per minuutti. Ja sitten myöskin tämä jatkotoiminta, mitä ollaan tekemässä, on se, että saataisiin näitä opaspalveluita käyntiin niin, että vaikka nyt tämä Venäjän matkailussa tosiaan perhe tai venäläinen turisti voisi tilata tulkin valmiiksi tuohon rautatieasemalle ja sitten katsoa vaikka Helsingin nähtävyyksiä tai jotain muuta kivaa. Meiltä tulee tällainen vuosisopimus, joka on siinä mielessä helppoa kauraa, siinä ei ole mitään vuosimaksua, annetaan jopa ilmasta puheaikaa, yllytetään ihmisiä käyttämään tätä palvelua ja tosiaan maksut tapahtuu vain käytetystä ajasta kuitenkin minimissään se 20 minuuttia. Uudet kotisivut valmistuu ennen juhannusta ja sitten erilaisia muita etuja, niin kuin esimerkiksi tällainen oma tulkki, eli jos on johonkin puhelinääneen tykästynyt, niin pyritään aina saamaan tietysti se sama tulkki puhelimen päähän silloin, kun sitä tarvitaan. Ja kysymys vaan kuuluu, että koska aloitetaan. Kiitos. Kiitos.